Mennäänkö? Tämä kiertoajelu lähtee tästä niin sanotusta rummuuden estetiikasta. Tämä on kyseinen halli, vanha navettarakennus. Tässä on jotain sikolettia ollut ja tähän on sitten tarkoitus rakentaa teatteri kautta elokuvasali ja muuta vastaavaa. Tästä kyseisestä hirvenvalutusrakennuksesta muodostuu sitten teatteritilaa. Tässä me viime kesä treenattiin espanjalaisen ohjaajamme Anna Vázquez de Castron kanssa pantomiimia, komediaartteja, mimikkaa ja akrobatiaa. Tuosta on roikkuneet hirvet ja tästä on veri valunut alas. Ja täällä on tämmöinen autenttinen hirvenveren kärtsä, joka tuo sitten tekemiseen ihan omanlaisen tunnelmansa tietenkin. Katsomaan tänne ja jotain esiintymislavaa tähän. Esiintymisesirikotuohjelmaan. Kyseessä on siis tiilikaan tila. Savotta kartano, joka aikoinaan on toiminut tukijätkien tukikohtana. Miehet ovat menneet vetsään ja katkoneet puita ja yöpyneet sitten täällä. Ja tässä on sitten käsityökeskukseen, joka tällä hetkellä kärsii ränsistymisen ja homehtumisen vääjäämättömyyttä. Ja tänne on tarkoitus rakentaa naamiotyöpajaa ja kaikkea muuta mahdollista, mistä sitten ihmiset, jotka käsillään tekevät, niin pääsevät sitten työn tekemisen äärille. Ja taiteesta voisi myös mainita tämän niin sanotun veneen veistämisen hienouden, jota oma isäni harrastaa. Täällä on ollut siis kanalaa ja useammalle kymmenelle hevosille heinäpaalipaikat ja muut vastaavat. Käydään täältä läpi. Tässä on jo aika paljon hommaa tässä kyseessä rakennuksessa, mutta jos perustat on hyvät ja kestävät, niin mikä sinne muuta kuin ihan heilumaan. Tämä on yksi näistä vaihtojen ja varoittavista esimerkistä, kun sivistys pääsee tällaiselle tilalle käsiksi, niin turistit heittää paskat ja rojut ja ei vie niitä kaatopaikalle, vaan pistää ne ovien taakse piiloon. Joka tietyllä tavalla sotii sitten koko paikan ekologisen ajattelumallin tai mallia vastaan. Mutta asiat tulee muuttumaan. Tässä on tilan päärakennus, eli tilikaan savotta kämppä, johon mennään sitten tuonnempana. Ja sitten on pihan suuret koivut, ne on varmaan satoja vuosia vanhoja. Ja jos ette tiedä, niin voi kertoa, että koivuja laitettiin talojen pihaan aikanaan siitä syystä, että koivu rakentaa tai kasvattaa itselleen suuret juuret, jotka sitten imee kosteutta talon kulmilta. Sitten aikoinaan, varmaan tässä 60-luvulla tähän rakennettiin metsänvartijalle oma huusholli, jossa käsihän sitten kiersi maita ja mantuja ja teki omaa duunia, mutta jälkeenpäin tämä tila on päässyt sitten sattuneista kunnallisbyrokraattisista syistä rapistumaan.
Täällä on nyt tällä hetkellä kuvataiteilija Alaston malli Mikko Lautiasi, Atelier. Käytännössä se, mikä tämä ei ole suinkaan niin kuin ainoita tämmöisiä tiloja, vaikka tämä ehkä näistä niin kuin suurimpia, mutta siis se, että kun rakennuksille ei tehdä mitään, sillä ei asuteta, kerran kesässä siellä käy joku varppaaja porukka tai sudenpennot pyörimässä ja sitten se tila jää ottaa oma onnesangojaan talvella ja kaiken luonnonvoimien armoille. Ja sitten ne tilat vaan rapistuu, mikä tässäkin on niinku kohtalona, ellei niinku päästä kaupungin kanssa jonkinlaiseen yhteisymmärrykseen siitä, että tällaisia tiloja ei pitäisi jättää vaan niinku märäntymään tänne luontoon, vaan ne pitäisi ottaa käyttöön ja keksiä sitten jotain inhaa ylevää tekemiseen meininkiä, mutta nämä asiat selvenee sitten myöhemmin. Meillä on siis käytännössä sopimusneuvottelut ollut tässä 1,5 vuotta periaatteessa käynnissä ja kunnallisbyrokratian kukin tuntien, niin asiat ei suinkaan tapahdu nopeasti, vaan niin lähinnä keksitään koko ajan uusia koukeroita niin, että se homma venyy ja paukkuu niin, että se mikä tässäkin oli idealla, että me ollaan nyt käytännössä täällä niin kuin ilmaisella vuokrasopimuksella sillä edellytyksellä, että me pidetään paikkoja kunnossa, vähän peruskorjataan ja siivoillaan, niin me voidaan täällä vapaasti toimia, mutta kuka sitä haluaa omaa tai toisen kesämökkiä korjatakaan, että se vähän niin kuin hidastaa myös tätä tämän yhteisön niin kuin toimintaa, koska kovasti haluaa suveta jo niinku rakentamaan tiloja siihen kuntoon, että ihmiset pääsee niinku tekemään, mutta kyllähän se itsekin ymmärtää, että asiat ottaa niinku omaa aikansa ja hetkessä näitäkään tiloja ei niinku rakenneta. Ideana on se, että sitä mukaan kun saadaan sopimuspaperit tehtyä, niin homma pääsee käyntiin eikä sitä tarkoitus olekaan ensimmäisen kesän aikana saadakaan täysin valmiiksi, vaan se on sitten sivuusprojekti siitä lähtien. Eli käytännössä se, mikä tässä olisi ideana, voisi saada tällainen taiteilijayhteisö toimimaan ja elämään yhdessä ajanjaksoja, mutta eikä vaan mutta, vaan siis se, mikä on ajatuksena, on se, että on eri tekijöitä ja ihmisiä, jotka pystyy niin kuin jollakin lailla toimimaan yhdessä tai yksikköinä. Tila on, ja inspiraation lähdettä on luonnossa. Tässäkin on kohdassa. Joo. Ehkä se on särki vähän parempi. Särki on parempi siinä mielessä, että ahven ei ota tuohon. Eikö ahvenet syö toisiaan? Ei. Särki on kyllä. Särki on ahvenelle parempi. Makkaravalikko.
tiivikka arkea. Kaikki tuijottaa yhtä makkaraa. Kaksi kasvissyöjää takana. Muistelemme niitä. Muistelemme niitä. Tää on tää puolentoista tunnin muisteluosuus. Ja kaipaa mennä. Nyt tulee komea, komea. Sikäli mikäli taidetta elämä niin vakavaa onkaan, niin kuin Vierikko sanoi, että teatteri on suurta leikkiä, mutta kyllä sitä pitää leikkiä vakavasti, ettei se mene ihan pelkityksi. Rokettikeppi. Aloitus vai päätös? Ehkä aloitus. Tää on vähän niinku tää symbolinen tälle tiilikalle. Mm. Mitä tämä on tällä hetkellä? Mitä se voi olla seuraavaksi? Sitä ei voi vielä tietää. Se. Mistä sä arvat?
Ruotsi. Tässä lukee, että... For gentlemen. Yeah. Täällä lukee, että modern baker. Hier, hey!